Moro! Mä oon Tere Sammallahti ja tässä tulee muutama sananen hoitajien palkkataistelusta. Tai pikemminkin siitä, miten liittopomot käyttää jälleen kerran duunaria hyväkseen oman vallanhimonsa ja rahanhimonsa pönkittämiseksi. Nimittäin Tehyn puheenjohtaja Millariikka Rytkönen on saanut viimeisen kahden vuoden aikana kuukausipalkkaansa noin 3500 euron lisäyksen. Ja tämä on tapahtunut nimenomaan paikallisesti sopimalla. Ja tässä on muutamakin nyansseja. No aluksi tämä tietenkin tämä paikallinen sopiminen. Millarikka Rytkönen ja, ja sitten tietenkin Superin puheenjohtaja Silja Paavola, joka siis tienaa 12 000 euroa kuukaudessa. He molemmat on neuvotelleet omia palkkojaan ylöspäin paikallisesti. Mutta he itse ajavat mallia, jossa, jossa tuota sairaanhoitajat ja jäsenistönsä, jäsenet on velvoitettu ja keskitettyyn sopimiseen Paavolan ja Rytkösen johdolla. Eli heillä ei ole sairaanhoitajilla, siis edustamillaan sairaanhoitajilla ei ole sitä samaa mahdollisuutta neuvotteluun kuin Rytkösellä ja Paavolalla itsellään. Paavolalla ja Rytköllä, Rytkösellä nousee tuo Palkka aika merkittävästi, itse asiassa tämä euroa kuukaudessa, minkä Rytkönen on ö, neuvotellut itselleen, niin on enemmän kuin sairaanhoitajien säännöllisen työajan ansiot tällä hetkellä, jotka on 3210 euroa. Niin siitä voi pistää mun mielestä perspektiiviin, ja mun mielestä ehkä sairaanhoitajien olisi syytä kysyä itseltään, että no aluksikin, että onko Rytkönen ja Paavola ansainneet nämä jopa pääministerin palkkaa, isommat palkkansa. Siihen nähden, että mitkä palkat sairaanhoitajilla itsellä on, mutta vielä enemmän kannattaisi kysyä sitä kysymystä, että onko paikallinen sopiminen ja erityisesti näiden liittopamppujen johdolla tehty paikallinen sopiminen, niin onko se sittenkään se oikea tie? Olisiko oikein tie sittenkin antaa duunareille enemmän valtaa omissa neuvotteluissaan, joustavoittaa paikallista sopimista, keventää Tessin velvoittavuutta ja niin edespäin, ja antaa näin ollen myös sairaanhoitajille ja lähihoitajille muulle hoitoalalle mahdollisuutta kilpailuttaa omia palkkojaan näissä, näissä neuvotteluissa paremmin kuin mitä esimerkiksi Rytkönen ja Paavola, mihin he ovat kyenneet. No sitten toinen asia, mitä minä hoitajana kysyisin itseltäni, on se, että, että kun nämä samat ihmiset, nämä liittopamput, jotka saa näin valtavia palkankorotuksia ja nauttii näin mielettömistä eduista, niin he ovat nyt masinoimassa joukko sanotumista hoitoalalta. Niin, niin miettikää näillä liittopampuilla, niin heillä ei ole mitään riskiä. Vaikka kuinka moni sairaanhoitaja irtisanoutuisi ja menettäisi oman toimeentulonsa, ajatus omien asuntolainojensa ja, ja tuota, kanssa ongelmiin, niin näille tyypeille palkka juoksee edelleen. He ei kärsi millään tavalla siitä, mitä sairaanhoitajat tekee, minkälaisiin irtisanoutumisiin heidät saa agitoitua tai, tai, oli heillä kuinka hyvät tai huonot tuota, työehtosopimukset tahansa. Niin siihen nähen, niin, niin tota mun mielestä kyllä näyttää, että tällä hetkellä sairaanhoitajia käytetään näiden liittopamppujen toimesta hyväksi aika pahasti. Ja, ja tota, saatte tietenkin, mun puolesta jokainen saa käyttää omat rahansa ihan mihin tahansa. Voitte työntää ne vaikka takkaa mun puolesta, ei sillä ole väliä. Mutta jos minä olisin sairaanhoitaja, niin minä en ainakaan näille ihmisille maksaisi yhtään mitään ennen kuin he rupeavat ajamaan mun asiaa vaatimalla työehtosopimusten vapauttamista, paikallisen sopimisen lisäämistä ja mahdollisesti vielä tietenkin alan kilpailuttamista ja yksityistämiskehitystä, koska on aivan selvää, että mitä enemmän kilpailua, varsinkin jos on hoitajapula, niin sen paremmat palkat, mutta tällä hetkellä kun on keskitetty sopiminen niin, niin tuota, ja ollaan kuntasektorin kyljessä kiinni, niin, niin tuota, sitä palkan nostovaraa ei yksinkertaisesti ole, koska käsi menee silloin veronmaksajan taskuja ja on jo valmiiksi yksi maailman korkeimmin verottavista maista. Mutta näistä analyyseistä, tai mä teen näistä niin lisää analyysejä vähän myöhemmin, nyt halusin vaan puuttua tähän, että, että, tällä hetkellä liittopomo on istumassa duunarin perseillä tuleen, duunari kärsii menetykset ja liittopampulle ei tapahdu mitään, joten siihen nähen niin pohtisin kyllä radikaalisti sitä, että onko nämä ihmiset sitten kuitenkaan oikeita ihmisiä ajamaan hoitoalan duunareiden etuja. Mutta sen pidemmittä puheettamme palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.